Ja jatketaan yleisessä sarjassa miehen plus 91 kiloa. Punainen kulma, Riku Sinisalo, Forssan nyrkkeilijä. Ja sininen kulma, Petri Lindberg, Valkeakosken haka. Ja avustajat kehästä ensimmäinen erä. Huono pari siellä, huono pari.
Oh!
Ja tämä on ottelu voitti Hajari Tuomiola 2-1, punainen kulma, Riku Sinisalo, Forssan nyrkkeily. Quit my job this morning, said forever I would hold my